a fondo, largas en tierra, arbusto verde, haciendo muy rápida, poco corta, haciendo muy rápida, poco corta, estrecha. Näin, tervetuloa taas takaisin tänne Argentiinaan ja Suzukin huoltopilttuuseen. Ja tässä siis lähdössä käyntiin tämän päivän Incar Special -lähetys. Ja nyt käymme läpi erikoiskokeen. 10. Minkälainen pätkä? No EK:han on tosi mahtavaa, että se on hyvin Jyväskylä-tyylinen tai suomalaisrallityylinen EK. Että se on tosi nopea, muutama hitaampi mutka sattuu välillä, mutta mennään paljon nypynylityksiä ja linjauksia. Ja muutama aika huimempi hyppykin sinne mahtuu. Jotain aika erikoinen juttu tässä kisassa, että toi niin sanottu pohjoisen lenkki, tai mikä lähtee täältä huoltoparkista ylöspäin, mikä ajettiin perjantaina, niin se on ihan erilainen kuin sitten taas tämä alalenkki, ja puhumattakaan sitten sunnuntailenkistä, joka on nämä El Condorin pätkät, niin nämä on aika erilaisia. Mutta eikö tämä lauantaipäivän lenkki ole vähän niin kuin enemmän sun mieleen, ja tämä EK10, niin kuin sanoit? No EK10 etenkin, se on tosi hieno pätkä. Että siellä on pari hienoa EK:ta, että siellä on yksi vähän vaikeampi tekninen pätkäkin sitten väliin, en muista oliko se sitten 12, mutta se on sama tyylinen vähän kuin perjantain lenkki. Mutta sanotaan, että ehkä se lauantai on paras kuitenkin niin kuljettajalle. Eli muuta kuin hypätään kabiniin ja katsotaan, mitä kuljettajat EK10 selvittivät, joten hypätkää kyytiin. Oikein täys, heti vasen loiva käännä. 160. Oikein täys, 8. Vasen täys miinus kirraa kooks. Jarru 7, oikein hidas. Jatkuu. Oikein K, 7. Oikein nopea tiukka. 120. Oikein eri sisältä aukeen lyhy heittää 3. Lyhyt vasen oikein eri kirraa vähän ylinypy heittää suppuun. 5. Lyhyt oikein eri ja vasen loiva. Ja oikein täys. 8. Vasen hidas kirraa. 6. Lyhyt vasen. Ja nyppy jarru 10. Lyhyt oikein tosi hidas menee ja käännä. Vasen nopee. Kirraa ylinypy 100. Nyppy vasen laita. Jarru 5, lyhyt oikein nopea tiukka. Jarru 6, vasen tosi hidas kirraa. Nyt kirrasi nopea. 7. Lyhyt vasen tosi hidas tiukka. Pidä 2. Oikein tosi hidas kirraa. 3. Pitkä vasen hidas tiukka. Aukee. 6. Lyhyt oikein loiva. Ja nyppy täys 120. Vasen täys miinus yli nyppy käännä. Huomio 7. Oikein eri tiukka. Syvä vesi. 150. Hae pitkä vasen täyskirraa eriks, 120. Hae pitkä oikein nopea, kirraa vähän pidä. Siis oikein pitkä oikein nopea, kirraa vähän pidä. Ja nyppy keskeltä vasen nopea, aja suppuun. 4. Vasen koo tiukka, kirraa yli nyppy pidä. Ja oikein eri pidä. 4. Lyhyt vasen koo, yli nyppy heittää. Heti. Oikein täys ylinypy 7, vasen K menee sisältä käännä. Ja oikein täys 5, nyppy keskeltä täys ja oikein täys 150. Sun poppasin kolme yli nypyn älä.
jatku oikein yksi piru pitkä. 80. Oikein 2. 150, siis oikein 2. 150. Oikein 1. Jatkuu vasen 1. 40. Vasen 1. 60. Vasen 1, 20. Jarru, vasen 4. Siis on 1, 20. Jarru, vasen 4. Jatkuu oikein 3. Kirkaa. 20. Nyppy 1. 40. Suppu oikein 2. 30. Suppu huomio. Vasen 6. Nyppy heittää. Jatkuva sen yks, älä. 10 oikein 5, yli nyppyn ehkä heittää. Heti nyppy 1. Jatkuu oikein 5, yli nyppyn heittää. 20 oikein 1, ehkä panssari. Jatkuu oikein 1, 40. Oikein 1, jatkuu vasen 1. 40, oikein 1, jatkuu huomio, huomio, sen 1 kirjaa 2, pitkä 20, jarru oikein 5 pitkä. Siis oikein 5 pitkä. 30, oikein 5. Siis oikein 5. 40. Oikein 3 oli hypy, siitä on paljon. Siis oikein 3 oli hypy, siitä on paljon. 20 sun. Oikein 2 oli hypy, heittää. Jatkuu oikein 2, jatkuu vasen 1.
vasenta, jos miinus, usko sisältä. 6, pitkä vasenneri, plus pidä pomppii. 7, huomio, pitkä oikee, eri pidä kirraa. Jatkuu oikee yli, 8. Vasenta, jos miinus, loiva. Jatkuu oikee, 4. Nyppy vasen laita, 5 oikee, 280. Oikee, pidä, 7. Vasen lyhyt, 220. Vasen eri loiva, kirraa aukeaa. 200. Pyöree oikee eri, miinus loiva yli hyppää. 8. Näet sä peilistä yhtä? Vasen lyhyt, 300. Oikee 100. Varo, vasen eri plus lyhyt kirraa. 100. Vasen yli, pidä 6. Oikee lyhyt, jatkuu pomppu. 120. Oikee eri plus lyhyt kirraa. Jatkuu vasen täys. 120. Vasen lyhyt 100. Oikee 140. Vasen 120. Nyppy keskeltä 7 vasen. Jatkuu nyppy vasen laita 8 oikee 100. Vasen täys miinus lyhyt kääntyy. 100. Huomio. Nyppy oikealta keskelle vasen eri kirraa aukee. 120. Oikee 150. Vasen 180. Pitkä vasen täys miinus. Jatkuu nyppy 100. Nyppy 100. Nyppy 9 huomio. Nyppy oikee jarru 100. Pitkä oikee K plus kirraa aukee. 170. Hän nyppy vähän oikee. 220. 120.